Morjesta! Mä oon Samuli Räsänen kuulotreeni.fistä. Mä oon nyt täällä Herttoniemessä Prime Fightersin salilla, missä meillä on tarjolla ihan ohjattua kuulotreenitoimintaa. Tässä on tekeillä kuulotreeni.fi blogin debyyttivideo. Eli tällä blogissa on tarkoituksena jakaa ihan valmiita treenejä teille treenattavaksi tai vähintäänkin inspiraatioksi. Nämä on aika samantyyppistä, mitä me täällä salilla tehdään ihan ryhmätoimintanakin. Eli tänään mä haluaisin jakaa teidän kanssa tämmöisen yksinkertaisen lämmittelykombinaation, milloin on hyvä aloittaa kuulotreeniä. Saa monipuolisesti kroppa lämpimäksi. Eli aloitetaan ottamalla kuulopallon rinnalle, kahva alaspäin, 2 pyöräytystä pään ympäri, kyykky, kulma maahan, jalkojen vennus takaisin kyykkyyn ja nousta ylös. No, eli siinä oli se koko liikku kokonaisuudessa. Eli